Lämpimästi tervetuloa kanavan esittelyyn videolla. Mä haluaisin vähän kertoa siitä, mitä mä teen tällä kanavalla. Me tehdään erilaisia pelivideoita, live-lähetyksiä, ehkäpä näitä vlogejakin minun omasta elämästäni. Tässä pelivideoita saa ehdottaa, mitä pelejä me aletaan tekemään tällä kanavalla. Ja mä tuun vähän ehkä esittelemään, kuka mä oon ja mitä mä oon ehkä tehnyt. Aika näyttää senkin. Mutta tästä videosta tuli aika lyhyt. Mä en sen ihmeellisemmin ehkä lähde leikkelemään tätä videoa. Mä lyön sen tällaisenään tonne, koska tää nyt on esittelyvideo, niin olisi vähän hölmöä lähteä ehkä vähän leikkaamaan tätä liiankin lyhyeksi, mutta lyhykäisyydessään ja ytimekkäästi tervetuloa kaikille ja kommentoikaa kommenttikenttään, mitä pelejä me aletaan pelaamaan ja niin poispäin. Ja tykkää videosta ehdottomasti, se auttaa minua. Ja niin, me nähdään ensi kerralla. Siihen asti se on näkemiin.